Tervehdys! Tervetuloa kuuntelemaan podcastia. Täällä on äänessä Heli ja opiskelijatoverini Hanna. Ja me tehdään tätä podcastia osana meidän opintoja. Opiskelemme hyvinvointikoordinaattoreiksi ja meillä on tekeillä oppari, jonka tarkoituksena on muuntua yritykseksi ja tämä yritys on hyvinvointivalmennus. Tänään me ajateltiin tässä podcastissa jutella vähän tavoitteista. Mitäs ajatuksia Hanna-Marilla tavoitteisiin liittyen on? No, tällä hetkellä tätä opparin matkaa, kun ollaan reilu puoli vuotta sinun kanssa menty, niin on semmoinen, että on hyvä olla tietynlaiset tavoitteet asetettuna ja aikataulutettuna ja portaat mietittynä, mutta koska elämässä tapahtuu kaikenlaisia, niin mahdollisuuksien mukaan sitten semmoisia joustavia tavoitteita olisi hyvä kuitenkin laittaa, ettei se käy liian niin kuin, puuduttavaksi ja pakonomaiseksi se toiminta. Kyllä, totta. Ja välillä voi harhailla poluilta, kuten meilläkin tässä tällä hetkellä on käynyt. Ollaan keskitytty muihin opintoihin ja opparin tekeminen on jäänyt vähän taka-alalle. Mutta kuitenkin, vaikka ollaan niin kuin toista tehtävää tehty, niin kun siinä niin kun meidän puheissa koko ajan me ollaan muistettu sit se oppari, että yhdessä tehdään sitä opparia ja totta kai nyt toinen kurssi on sitten käytännössäkin meitä opettanut paljon oppariin liittyen. Niin, ehkä tämä voi ajatella toisaalta semmoisena välitavoitteena kuitenkin. Meillä on se isoin tavoite siellä se oma yritys ja opparikin on kuitenkin ehkä myöskin semmoinen välitavoite, toki vähän isompi. Ja sitten kun ollaan nyt jaksotettu tämä opparin tekeminen, että kerran viikkoon tavataan ja tehdään, niin tämä vähän niin kuin itsestään ja vahingossa vähän niin kuin menee eteenpäin, vaikka tuntuu, että ei ole tehtykään yhtään mitään, kun ei tule semmoista näkyvää konkreettista aikaiseksi. Niin ehkä tämä podcastikin on muuten hyvä, että saadaan semmoista näkyvää sille, että mitä ollaan tehty. Ja tuo mitä sanoit, että ei olla saatu näkyvää tehtyä, niin nehän mitä olisi tavallaan meidän pitänyt tehdä, niin sehän tuli nyt niin kuin opettajilta vertaisilta siihen. Oppariohjausryhmässä on se tietty runko, että missä vaiheessa mitäkin pitäisi tehdä, niin me ollaan ehkä siitä poikettu, mutta me ollaan poikettu siitä tietoisesti ja molemmat ollaan niin kuin ajateltu, että tämä on nyt hyvä ja perusteltu myös ollut tämä poikkeaminen siitä. Eikä missään vaiheessa ollut semmoinen epätoivoinen olo, että se oppari ei niin kuin sieltä etene, vaan päinvastoin se muhii siellä ja se on silleen niin kuin hyvällä tolalla. Siinä on hyvät suunnitelmat, mistä sitä lähtee tekemään työstä, että se ei ole ihan levällään siellä unohdettuna. Kyllä. Ja sitten mietin, että ollaan myös kummatkin niin sitoutuneita. Ja miksi me ollaan niin sitoutuneita? Onko meillä hyvä motivaatio tässä nyt? Niin kuin sille on siis varmaan, Joo, varmaan siis motivaatio on molemmilla, että me halutaan niin kuin suorittaa tutkinto loppuun ja valmistua hyvinvointikoordinaattoreiksi ja mielellään sille niin kuin opiskeluajan puitteissa nyt ainakin. Mutta sitten toisaalta niin kuin on myös se halu oppia ja kehittyä niin kuin paitsi se teorian kannalta, niin myöskin sitten tässä niin kuin yrityksen perustaminen ja nämä menee varmaan eri prosessia, mutta että niin kuin tämmöisessä tuotteistamisessa ja palvelun tekemisessä. Kyllä. Ja jotenkin mä ajattelin, että on semmoinen vähän niin kuin aito halu auttaa ihmisiä, että se niin kuin ehkä lähtee siitäkin myös tämä meidän niin kuin motivaatio ja tavoitteet lähteä tekemään tätä projektia, että pystyttäisiin tavallaan sitä omaa tietotaitoa hyödyntämään muidenkin ihmisten eduksi. Että tietää, että siellä ihmisten elämässä tapahtuu niin monenlaista elämänkaaren varrella, että olisi ihan mahtavaa sitten, että meillä olisi työkaluja sitten sinne tarjoilla. Kyllä. Ja mä ehkä ajattelen silleen, että meillä tämä kohderyhmä
ketä asiakkaiksi ajatellaan, työikäiset, niin ne on sitten semmoisia, niin ne on kavereita, ystäviä, vertaisia. Ja kun kokee, että itse näistä asioista on, niin kuin saa hyötyä, niin myös sitä niin kuin vilpitöntä iloa ja haluaa auttaa myös muita, jotka kenties samojen asioiden tiimoilla sitten painiskelee. Kyllä. Vähän niin kuin me pureskellaan se tieto valmiiksi semmoiseen helppoon muotoon sitten meidän vertaisille. Kyllä. No siinäpäs me saatiin hyviä ajatuksia näistä tavoitteista. Pitäisikö meidän tähän loppuun vielä jotakin loppulausahduksia lausua? Haluatko sinä, Anna-Mari, niitä tehdä? No varmaan ylipäänsä tavoitteista, niin että jonkunlainen, ettei ne aivan vallattomasti karkaa sieltä, niin kuitenkin sitten semmoinen niin kuin tietynlainen sinnikkyys ja itsekuri tarvitaan, että sitten maaliin pääsee. Olipa se sitten itse niin kuin tehtynä, tai meillä varmaan tämä niin kuin opiskeluaika nyt ainakin määrittää sen, että milloin pitäisi olla valmista, mutta muuten sitten, jos on henkilökohtaisista tavoitteista, niin voisiko siinä olla sitten semmoinenkin pakote porkkana siellä, että juttelee niistä omista tavoitteista ja jollekin läheiselle, ja saisiko sieltä sitten sitä tsemppiä, että ettei vallan jää sitten saavuttamatta. Näinpä, kyllä, kuulostaa hyvälle ajatukselle. Mutta tältä erää taidetaan lopetella. Kiva, kun olet kuulolla siellä, ja toki seuraamaan, mitä me vielä keksitään tässä matkalla osallisuuden sillalle. Kiitos. Hei hei.